Pyhäinpäivä. Se muistuttaa vähän sanaa pyhäpäivä. Pyhäpäivä koostuu kahdesta sanasta, pyhä ja päivä. Pyhä tarkoittaa jotain erityistä, kunnioitettavaa, arvokasta, jotain Jumalaan ja uskoon liittyvää. Pyhäpäivä on siis uskonnollisesti tärkeä päivä, jolla on erityinen merkitys. Suomessa jokainen sunnuntai on kristityille pyhäpäivä. Pyhäinpäivä on taas erillinen juhlapäivä, jota vietetään lauantaina. Siihen on yhdistetty 2 juhlaa, kaikkien pyhien päivä ja kaikkien uskovien vainajien muistopäivä. Suomessa pyhäinpäivää vietetään aina lokakuun viimeisen ja marraskuun 6. päivän välisenä lauantaina. Pyhäinpäivänä muistelun kohteena ovat marttyyrit eli uskonsa takia kuolleet kristityt ja kaikki muut ihmiset, jotka kuollessaan uskoivat Jeesukseen. Jokainen ihminen on pyhä, koska on Jumalan luoma. Pyhäinpäivänä korostuu yhteys toisiin kristittyihin myös kuoleman rajan yli. Syttyvä kynttilä on rukous rakkaan ihmisen puolesta. Pyhäinpäivänä seurakunnissa vietetään hartaus, jossa luetaan kaikki edellisen vuoden aikana kuolleiden vainajien nimet ja heille sytytetään kynttilä. Vaikka et olisikaan menettänyt rakkaitasi, pyhäinpäivä on myös kiitollisuutta elämästä ja yhteisestä ajasta tässä maailmassa. Pysähdymme katsomaan elettyä elämää taaksepäin, mutta myös eteenpäin. Menneiden sukupolvien muistaminen ja heistä kiittäminen on kaikille yhteistä, vaikka emme tuntisikaan heitä henkilökohtaisesti. Kävellessäni hautausmaalla, kohdatessani toisen ihmisen, yhteinen asia yhdistää, vaikka emme tunne toisiamme. Tunnistamme sen yhteisen asian, ajatuksen elämän rajallisuudesta, hautojen ja kynttilöiden keskellä. Pimeään syttyvät kynttilät muistuttavat kristittyjen jälleennäkemisen toivosta ja Jumalan rakkaudesta. Me tapaamme toisemme aikanaan taivaassa. Joku voi viettää pyhäinpäivää myös kotona sytyttämällä kynttilän ihan omassa rauhassa. Pyhäinpäivänä me muistelemme niitä rakkaita, jotka ovat jo kuolleet. Haluamme kiittää heistä ja ajasta, jonka saimme heidän kanssaan. Pyhäinpäivä auttaa meitä ymmärtämään Jumalan rakkautta ihmisiin ja muistuttaa meitä iankaikkisen elämän toivosta, Jumalan läsnäolosta jokaisessa elämän vaiheessa.